Joo. Joo. TV-pä TV vaikka, jes, se on superko tää taas. Ja paavits. Hei, tähän tulee aitoa. Tästä alkaa ajat. Okei, mä laitan tähänkin. Eli sä niinku aloitit nyt kuvauksen. Ai mä tipuin alas! Hamaa! Ei ollut mitään tärkeitä tavaraa. Hei. Auta. Ui. Kyllä nyt vähän pikkasen. Laita ne aidat tohon. Onko sulla paljon koplastoneita? Mulla on loppu koplet. Mä käyn hakkaa sitä. Hei, miksi meillä ei oo puuhakkuja? Onko sulla puuhakku? Ei. No, meillä ei edes oo puuta. Okei, mä aion tuoda puuhakkuun. Hyvä. Mä saan hakattua tätä koplastoneita, että mä saan toi jatkettua loppuun. Huha, hei! Ovan pane, tarvitaan juomaa, viileppoitaa, auto tammaltaa, äly äksyy, no vitsi anna vaan. Mitä sä laulat Gangnam Styleako? En tiedä, ensi viikon me ei voi tekee yhtään jatskoa, mulla on konekiahtoa vähän. Minkä takia? Mä oon liikaa koneja. Okei. Tällä viikolla voidaan viikonloppuna. Eli se olisi niinku 2 jaksoa Skyblockia per päivä, niin tänään 2, huomenna 2, sunnuntaina 2. Niin silloin se tekee 6. Sitten nämä 4 jaksoa puuttuu, jos me 10 aiottiin tehdä. Hyvää uppapuppaa. Syöt sä huppapuppaa? Attensoi nyt mä otan tuisia juutonatsuja paasta ennen. Juustonaksut on herkullisia. Hei, mulla riitti koplastamat. No niin, noin. Sitten meidän pitäisi tehdä, pitäisi tehdä reittiä tonne. Ja se kattokin pitäisi tehdä tälle, mut kun ei ole koplastoneja. Eikä puuta. Miten me pärjätään? Jäyvin. Mäpä tässä nyt mainaan tässä. Pitääkö mob-aena? No tehdään. Sit mob-trappi. Joo. Mistä me ruokaa ajateltiin saada? Pitikö meidän tehdä niinku joku ruohonen alue? Paitsi että meillä ei ole dirttiä. Voi ihan... Oli sulla kaikki diitit? Joo, ei niitä ollut enempää. Ei kun... En mä tiedä. Jossain niitä dirttejä on. Ääny aita niin. No... Pehana. No kun me oltais tehty katto tälle. Ei mitään kattoo tarvii. Okei. Okay. Minä otan nämä. Multa vähän tuntuu, että meidän Skyblock-pelailut ei pääty hyvin. Mistä sä tiedät? Vähän veikkaan. Miksi oot laittanut tohon aidan, kun meidän reitti pitäisi vielä jatkuu tonne? Tää ei toimi. Siellä on chesti, siellä on nether-portaali. Siellä on vähän ditettiin. Niinpä. Kaikki sanoo, että multaa ei tarvitse mihinkään. Totta kai multaa tarvitsee. Pitkästä aikaa mäkin toivon, että tää olisi ditettiin. Skyblockissa sitä dirttiä tarvitsee ihan kamalasti. Toka jatso ja tässä jamassa. Oiko se tyymä meni tippumaan tonne maailman ääjiin? En mä sille voi mitään. No niin tulee yö, mitä me nyt tehdään? En tiedä. Odotetaan, että puut kasvaa. Ei ne yö kasva. No, Ja nyt sä otit se pois. Voi vittu.
Siis mä pistän nää tälleen lähemmäs, että tulee pikkasen tilaa. Hetkonen! Tiedätkö mitä mä just tajusin? No, Me saadaan dirttiä. mistä? Oota hetki. Mitäköhän me saadaan dirti? Joo, mä tiedän. Katso. Mitä? Ei me saadakaan noin, mä unohin. Kato kun Jaako, mä ajattelin, että mä olisin tästä ottanut nää dirtit. Jos mä otan tosta dirtit pois, niin sit käy huonosti. Hakkaa pikakelauksella tätä koblestonea. Tai pätkä sen nyt ja hakataan koblestonea. Hei. Tää. Pätkä sen niin hakataan koblestonea sillä välillä. Ei me voida skipata yö. Antakaa me nyt aamu. Ette te tämmöstä oo kattonut. Joo, skipataan aamuun asti. Tai jos, mä en tiedä, haluatteko te katsoa yötä katsojat. Niitä ei oo mitään tekemistä. Skipataanko aamuun? Kiota komennoa, se käy Okei, nopeasti. timen. Anteet, mutta tää ei teitä haittaa, jos haittaa, niin hatsakaa paskapylvyt. Hei, onkohan toi nyt oikeesti, siis kasvaaks noi puut, kun niissä on 2 väliä? Katpaa. Oot nyt ihan varma. En. Tehdäänkö 3 väliä? Joo. Otetaan, joo 3 väliä tehdään, jos ne nyt kasvais. Noin. Noin. 3 väliä noin. Ja sit siihen 3 väliin. Toho. Oho, löi vahingossa samaan aikaan siihen. Hei, nyt se on kyllä väärässä kohtaa. Se pitää olla tossa. Noin, nyt ne varmaan kasvaa. Ja sitten odotetaan ja odotetaan. Joo. Katso! Oh yeah! Puu! Eikä hakataan kyllä saplingit. Yes, puu! Yes! Hakkaa sä puuta, mä hakkaan saplingit. Avaa vaan. Heti kasva puu. Ei tuu saplingeja, mitä tää tämmönen on? Hatakaa paska. Tyhmä puu. No niin, puu. Jee. Jee, saplingit. Yes, yes. Hei, omenaa! Onko nälkä? Ei. Ei, sit me tarvitaan omenaa. Tätetään pahan päivän vaan. Ja mä laitan tänne chestiin omena. Jes, nyt meillä on ainakin jotain mistä rakentaa. En pitäis nyt... Käydäänkö 3. jaksossa tuolla Netherissä? Joo. Okei. Jee, me saatiin puu. Katsotaan tässä vähän cobblestone. No niin, se meni tonne laavaan tietenkin. Hei, onks meillä 2 tikkua? On, mä teen cobblestone haku. Mä saan vähän Hei, miksi se omena on vieläkin mun kädessä? Niut pönttö pää. Voisin voinut vaikka taas tippua. Sitten ei olisi käynyt hyvin. Nyt tulee hyvin cobblestone. Voinko mä se alakerran rakentaa? Tää. Mitä? Ei vielä. Mun piti tässä jaksossa rakentaa se alakerta. Tulkaas vähän nopeampaa jo. Mä sain 3 cobblestonea sain. Hyvä. Ei ihme, sinnehän ne mun cobblestoneit oli mennyt. Suvuki. No niin, puut, kasvakaa. Kasvakaa ja eläkää. Supeako taikoo? 1, 2. Puu kasvakoon. Tompiti, ommo. Mä kokeilen. Ommo. Nyt mä kokeilen. Kasva puu! Ei kasvanut. Ei nyt mun vaan. Kasva puu. Mä teen sadetanssia, että rupes sataa vettä ja puut kasvais. Unkala pukala. Sori vaan taas sataa lunta. No tyhmää. No sit mä teen
puukasvutanssin. Hunkala pukala, hunkala pukala, Mä teen hunkala tämmösen pukala. tanssin. Kasva puu, kasva puu. Kasva puu. Nyt kasva! Kasva puu. Tyhmä puu, miksi et kasva? En enää ikinä luota suun. Tyhmä puu. Kasva puu, emmeka. Nyt! Pönttöpäivänä laittaa uusis, niin siinä kestää. Eihän, et sä muista, kun me laitettiin uusiksi tää puu, niin se kasvoi heti. No mitä väi? Niin, Ota. ja mä niistän taas. Mä laitan mikin. Hunkaa pukava, hunkaa pukava. Hunkaa pukava, hunkaa pukava, hunkaa pukava. Ei! Mitä kävi? Etkö sä tippunut? Ei. Eikä. Mä koitin mennä sen ajan toiseen puoleen, sitten kävi vähän hattusti. Mulla oli vielä 10 puuta. Hei, miksi okei. No ei sille voi mitään. Niin. Tiedätkö mitä tehdään? No, Mennään Etheriin. en minä ole tarpeeksi koppestone. 30 koplestona, kyllä se riittää yksi pieni rivi. Otetaan nyt tällainen riski ja kato. Varmaan hakkaan ton aidan ja teen reitin tonne. Yritän. Meidän pitää tänne hiekatkin. Voidaan me skipata siihen asti. Hei Jaaku, kato. Mä hakkaan yhden aidan, sit mä teen tästä cobblestone-reitin tonne. Et? Miksei? Tuu tänne mäkeen on. Oo. No, Anna koppestone. siinä. Kiitos. Hunkaa pukaa, hunkapa puolella, hunkaa puolella. Älä sitten sitä vettä menetä kuule missään nimessä. Me ollaan pulassa, jos sä vedetät sen veden. Me joudutaan hajottaa tää koko paikka muuten. Mitä jos se jäätyy se vesi? Ei se jää. Ja se tiput alas. Niin sä teit alakertaa. Mun piti tehdä alakertaa. Höh. Hei, mitä sä nyt? Vau, vähän pönttö. Sä kyllä nyt... Kyllä, hyvin meni. Ja nyt... Onks sulla hakku? Heitä mä sulle haku. Vau, mulla on hakkupönttöpää. Hyvä. Mitä sä duunaat? En mä ite tää tiiä. Apua! Apu! Mitä sä teet? Mä pitää ottaa tää pois. Hei, mä tiedän! Sitten mä keksin, että sais just hyvän idean. Kato. Mä näytän. Kato Jaako, tästä laitetaan cobblestone reitti tonne hiekoille. Niin tulee turvallinen. Ei lunta! Voi pitun vitut. Nyt ei kasva saplingi. Haitakaa vitu. Hei, anna mulle ne cobblestonet, mä teen reitin tonne. Hei. Ei kun mulla on hyvä Iia. Älä hajota! Ei. Nyt tää lumi pilaa kaiken. Mä kyllä tykkään uudesta, vai en mä nyt niin paljon tykkää. Mut se pilaa Skyblockin. Ei muuten se vesi voi muuten nyt jäätyä, ai niin se on satuttanut se hyvä. Mä rupeen hakkaa cobblestone. Ai niin en mä voi. Joo vettä. Mitä sä teit? Laita vielä. Ai joo, tätä mä just tarkoitin. Onks sulla sitä koplea? Ei. No joo, tuhlasit sitten kaiken. Vois mä käyttää puuta ton tekoon? Hei. Tarvitaan enemmän, tarvitaan vähän. Jaako, mulla on 28 puuta, voiks mä sillä tehdä ton reitin tonne? Et todellakaan! Puu on kaiken A ja Ö. Eikä ole. On. Cobblestone on sitä. Me saadaan cobblestonea tehty puuta, me ei saada tehty koko ajan, kun se ei kasva. Jaako on kaiken A ja Ö. A ja O. Meukyä ja kilvan chatuva.
Olisiko kohta aika tää kakkosjakso lopettaa? Joo, ehkä nyt. Okei, moikka! Super Jaako ja Paavits kuittaa ja jotain. Kiitos. Okei, mä muistan ensi kerran. Moikka perseet päät. Moikka! Ensi kerralla sä saat sanoa sen ja sit mä sanon vuorotellen. Lopetit sen jo.